Kiitos, kiitos. Voisin aloittaa tämän pelin sillä tavalla, että ei laiteta ihan heti alkuun tuota timeria käyntiin. Mä aloitan tästä tämän mapin, niin mä selitän sitten, että miten tämä homma toimii tässä sitten, kun runi alkaa. Alkuvideo ei meni jaksa sitä katsoa. Leolle ei ole jotain asiaa, mutta ei kuunnella sitä nyt. Eli tässä näkyy tämä pelimappi, miten tämä tulee sitten toimimaan. Ja tavoite on se, että me, tai optimitavoite olisi se, että me päästäisiin yhdellä minipelillä tämä peli läpi, ja se yksi minipeli on tämä slide puzzle täällä. Muuten meillä täytyy käydä aivan tajuton tuuri. Mutta jos meillä ei käy tuuri, niin me joudutaan menemään toinen minipeli, ja se on sitten tämä tämmöinen hirsipuutyyppinen kirjainarvaus. Arvausminipeli, mikä se sitten olisi. Mutta täällä on sitten muutamia tämmöisiä vaaroja, mitä meidän täytyy varoa. Myyrä pyörii täällä, yrittää hieroa bisnestä, mutta ei meillä ole rahaa semmoisiin. Täällä on jäätelöauto. Siitä menettää kukkarossa olevat rahat, niin ei kannata siihen osua. Ja kaikista näistä muista minipeleistä, mihin me osutaan, niin menetetään aina 10 kolikkoa tai kaikki ilmeisesti, mikä meillä on täällä lompakossa. Siinä ei kannata osua. Siinä oli epäironinen Comic Sans. Mutta lähdetään vaikka pelaamaan tätä peliä, niin katsotaan, miten me pärjätään tässä. Eli aika 3, 2, 1, nyt. Hyvä biisi. Ei meillä ole aikaa kai. Hieman muuttui tämä järjestys. Eli siirretään rahaa tänne kultapossuun, että meille jää 10 kolikkoa tänne. Ei puhuta tuolle. RNG on hyvin määrittelevä tekijä tässä. Sinne meni jäätelöauto. Nyt me ollaan osumassa tuohon light puzzleen, niin laitetaan kaikki kolikot tuohon meidän lompakkoon ja katsotaan, kuinka me pärjätään slide puzzlessa, kuinka vaikea meille tuli. Itse asiassa ei ole edes kauhean helpon näköinen. Mitenköhän me selvittäisiin tästä? Katsotaas. Tänne. Ei mitään, resetoidaan tää, koska mä en ilmeisesti osaa tuota, mä kämmäsin ton heti. Laitoin ton heti väärin. Niin aloitetaan alusta. Resetoikaa kello tai jälkeen 3, 2, 1, nyt aivan sama. Niin katsotaanpa, olemme kun me vielä tähän ui perkele, resetoidaan suudesta. Painoin väärää nappi. Mä oon ennenkin pelannut tätä, uskokaa tai jälkeen. Katsotaan. Nyt meillä on kaksi tuolla viimeisenä. Meidän täytyy selvitä. Jätelauto meni meistä ohi. Juu ei mitään. Oo, sinä hiljaa, ei oo aikaa tämmösille. Sinne tuli osuma, elikkä joudutaan pelaamaan tuo seuraavakin minipeli sitten tuo. Voi, sanopa muuta. Kirjainarvaus. Tää on tämmönen vähän hitaamanlainen, mutta eiköhän me tästä... Vedän tästä nyt muutama vokaali aluksi läpi. Tää heti aata. Otan vielä tästä muutama. Onko muita? Aika uutun saakka. Tuleeko muita? Sieltä S. Ja arvotaan vielä. Sitten mikäs? N. Mikäs sana sieltä? Tuliko siitä sitten sauna vai mikä sitten ikinä onkaan? Niin. Tämä myöten selvä. Joo. Kyllä. Näin on. Voidaan jättää rahat meidän lompakkoon, koska tämä slide puzzle ja nyt... Ollaan vähän parempi. Toivottavasti. Voi perkele. Anteeksi, kielenkäyttö. Me selvitään tästä nyt.
Hienoa. Homma toimii. Selvitään tästä. Mutta pääni kipeytyy, jos mietin, mitä seuraavaksi pitäisi tehdä. Kiitos. Katso ja... 180 kolikkoa. Arvataan tuota. Kyllä ja aika. Peli on läpi. Totuuden hetki. Tää alkaa niinku loppuvideo. Tässä kohtaa lasketaan nämä rahat. Jep. Ja sitten nähdään, että meillä on yli 100. Peli on läpi. Ja lähtee niinku loppuvideo pyörimään. Ne voidaan, meillä on tässä nyt aika paljon aikaa, niin ihaillaan tätä huikeaa suomalaista animaatiotyötä. Tiedätkö mitä, Leo? Ei harmainta aavistusta. Tätä päivää ei ainakaan voi sanoa värittömäksi. oh you, kultapossu. You get me every time, you get me every time. Kiitos. Siinä oli kultapossu ja Leo Leijon sateenkaarivarkaat. Kiitos tästä. Minun osuuteni oli tässä ja... Timo palaa takaisin. Stay tuned.